Ja näin täällä Hövelin kotikentällä Pernon Pyhätössä S-Marketin sekä kauniin ajotien varrella käydään ottelu FC Kringoa vastaan. Ja ilma on aika sateinen, mutta toisaalta myös aika aurinkoinen. Odotettavissa on ehdottomasti hyvä jalkapalloilta, joka todennäköisesti päättyy vasta aamulla. Vapaa potku. Maalipotku Hövelillä. Maalivahti asettelee pallon selvästi suurin piirtein. Lähtee potku sieltä. Katsotaan saako Markus. Olisi voinut ottaa haltuun, mutta lähtee pulkkaamaan. Menee suoraan Hövelin topparille, joka potkaisi ohi. Ja nyt on patti paikalla, mutta maalivahti tulee. Mikan tuomio? Ei tuomiota. Tuomari on keskellä. Levittää kätensä. Tomi ontuu vähän tällä hetkellä. Kringon vasen laitahyökkäjä Tomi Patti Alava, koska meni tilanteeseen aikamoisella tarmolla. Ja jälleen pitkä avaus se suoraan Kringon puolustusalueelle. Se menee suoraan. Meneekö suoraan maalivahdille? Ei mene. Kringon hyökkäjä pääsee, mutta nyt on 2-1. Loistava vastahyökkäys on tulossa Kringolle, mutta Hövelin toppari hoitaa mahtavasti tilanteen. Taitaa olla keskikentämme. Se ohittaa vielä keskikentän maisteri Kulmalan, mutta nyt ei mene enää syöttö. Juuso Katila ottaa hienosti pallon. Nyt on pelissä meininkiä. Ja Kringo tulee vasempaan laitaa tällä hetkellä. Nyt on! Oi, kun oli lähellä, että olisi päässyt Katilan Juuso hyvään tilanteeseen, mutta loistavasti pelaa Hövelin puolustus, täytyy sanoa kyllä. Rajaheitto jälleen. Nyt on Markuksella paikka ja vetää, siellä on! Markus Kulmala pamauttaa Kringon 1-0 johtoon. Tilanne lähti siitä, että Juuso Katilalla meinasi olla todella hyvä paikka, josta Höveli purkaa tilanteen rajaheitosta suoraan. Markus ottaa haltuun ja vetää vasempaan alanurkkaan. Nyt Niko tulee tänne tekemään jotain, en tiedä mitä. 1-0 tosiaan, ja voi sanoa jopa ansaitsemattomasti, koska Hövelillä oli pieni ote tässä viimeiset 2 minuuttia. Ja näin jälleen. Itse asiassa maalivahti ei anna tällä kertaa Hövelin maalipotkua, vaan pelaaja antaa sen. Katila ottaa topparina pallon haltuun kaksoiskosketuksella hienosti. Taistelee tilanteesta. Nyt on paha paikka Hövelillä, saa pallon aika lähellä maalia. Katsotaan mitä tapahtuu. Höveli hakee paikkaa, nyt on paikkaa ja kyllä Höveli tasoittaa tilanteen yhteen. Selostuskoppikin meinaa räjähtää, kun kotikannattajat huutavat punaisille vihellyksiä. Savuja ei näy. 1-1 tosiaan tilanne. Pelikellosta nyt ei ole harmointa aavistustakaan, mutta aurinko näyttää tulevan pilven lomitse S-Marketin takaa, mikä tietää hyvää ainakin loppuilta ajatellen. Näin 1-1. Tuomari viheltää Pille ja Jussi tuli jälleen kentälle ja Patti Alava ja Kringo aloittaa jälleen johtamaali metsästyksen. Tilanteesta sen verran vielä, että pallopomppi Kringon puolustusalueella 3-4 kertaa, josta Hövelin pelaaja pääsi sohaisemaan pallon aika vastustamattomasti keskeltä sisään, eikä Makki voinut tilanteessa mitään. Ja nyt vihelletään, taitaa olla onko Kringon ensimmäinen vapapotku vastustajan päädystä. Katsotaan tämä. Tämä on mielenkiintoinen. Hövelin vapapotkut ovat olleet hyviä. Markus Kulmala antaa tilanteen. Hövelin penkiltä kuuluu ohjeita. Oho, Kulmala ottaa todella pitkän vauhdin. Katsotaan mitä tulee. Oi, ja lähtipä hyvin, mutta lähti noin metrin verran ohi maalin. Maalivahti oli hyvin mukana, tuskin olisi mennyt. Kringo lähtee pelaamaan oikeaa laitaa pitkin, josta tulee heitto Hövelin puolustusalueelle. Sieltä se hoidetaan nyt pallon keskellä. Kringo pelaajat törmälevät melkein toisiinsa. Oho, Jalava näyttää miten harhautetaan, lähtee nousemaan vasempaan laitaa. Antaa loistavan syötön keskelle, josta jatketaan jälleen oikeaan laitaan. Tuleeko keskitys? Tulee veto, jonka torjuu Hövelin maalivahti upeasti. Ja tulee pitkä avaus. Kringon toppari elettömästi, joka pelasti muuten äskeisen tilanteen sieltä maalilta. Ja nyt on... Ei mitään. Hövelin numero 23 keskikentän alempi pelaaja lähti vetämään oikealle jalaan, mutta pallo suuntautuu tuonne puskaan, missä käytiin pistalainen ottelua. Ja Kringon maalivahti Makki hakee sen sieltä. Maalipotku. Ja onko jotain myllyä? Ei ole vielä. Kova maalipotku jälleen lähti. Kringo tulee 3-1 vastaan tällä hetkellä. Nyt on paha paikka. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Kova purku. Meneekö yli aina? Kyllä menee autotielle asti. Katsotaan. Nyt nähdään miten Kringon pelaaja, onko siellä portissa reikä vai hyppääkään aidan yli ketterästi. Ja siellä on reikä. Niin tylsää, niin ennalta arvattavaa, mutta eikä mene edes autotielle asti pallo. Eihän tässä ole mitään järkeä. Kyllä pallon pitäisi mennä autotielle asti ja pelaajan hypätä aidan yli. Emme ole Kuwaitissa. Makki avaa heti Kulmalalle keskellä, katsotaan Markus, jatkaa loistavasti Tomi Alavalle, joka ei ihan ehdi palloon. Höveli ottaa pallon. Kulmala hoitaa 2 pelaajaa. Hän on myös joskus hoitanut 2 naista kerralla, mutta siitähän minä en tiedä mitään. Nyt tulee loistava keskitys maalille, mutta siellä ei ole ketään.
tilanne jatkuu joka tapauksessa vielä. Jalava, katsotaan mitä Jalava tekee. No hänhän harhauttaa. Tulee vasemmalla laidalla, laittaa pallon sisään ja nyt on paha paikka. Markus ottaa pallon ja vetää. Saako uudelleen paikan? Ei saa ja kulmapotku. Olipa upea tilanne. Aivan mahtavaa hyökkäystä. Tämä oli ottelun mahtavin hyökkäys tähän asti. Ottelu kulkee edelleen tilanteessa 1-1. Jaha, ja no niin. Se on siinä sitten. Tuomari viheltää ensimmäisen puolen päättyneeksi tilanteessa 1-1. Vapapotku Hövelille, mutta vaparin antaja solmii tällä hetkellä kengän nauhat. Muuri kauemmas! Muuri kauemmas kuuluu tällä hetkellä Hövelin vaihtopenkiltä, mutta tuomari ei siihen mene ja pallo menee jälleen sinne samaan pensaikkoon, mistä Makke hakee pallon noin 6. kertaa, jollei laske lämmittelyjä. Ottelu jatkuu. Juuso Katila vasemmalla laidalla tulee hyökkäyksen pelaa Markukselle, joka laittaa ykkösellä aivan loistavan. Kyllä tästä näkee, että kulmalla nyt on todella lähellä, pallo käy tolpassa. Oi ja vielä tilanne jatkuu. Kulmapotku ilmeisesti ei tule. Kulmapotku tilanne jatkuu vielä oikealla laidalla. Kringo kulmalla keskialueella, katsotaan lähteekö veto. Lähti harhautus ja veto. Kyllä kaikesta näkyy, että Markus Kulmala on joskus pelannut myös pöytäfutistakin, mutta tilanne kuivuu kokoon siihen, kun jälleen kerran Hövelin maalivahdella on tilanne pallo. Selostuskoppi on hyvässä kunnossa, hämähäkkejä ei näy, muutama seitti. Joku keppaa, peli jatkuu. Näin Hövelin maalipotku. Nyt se menee kyllä kauas, nyt se menee Makkelle asti kyllä. Ja näin on vuorossa Kringon ja Makke palauttaa herrasmiehenä pallon myös, joka taitaa mennä suoraan Hövelin maalivahdelle. Jussi lähtee perään ja mikä on tuomio? Itse asiassa tilanteessa tuli hyvin mielenkiintoinen. Jussi väittää, että kulmapotku, mutta ei. Itse asiassa Jussi näyttää vaihtoa. Ihan tuo pitää nyt ymmärtää. Nyt kuuluu kirosana, sitä tulisi Veikkausliigasta 10 ottelun pelikielto. Mutta tämä on pupiliigaa. Ja jälleen kerran maalivahti potkaisee Höveliltä pallon ylös. Nyt Hövelin hyökkäjät pystyvät pelaamaan palloa. Mutta ilmataisteluksena tämä menee. Markus Kulmala potkaisee päivän illan korkeimman. Päivällä oli vielä korkeimpia. Keskialueen riistopallo, ei tilanne. Ja nyt on läpiajo tällä hetkellä Kringolla yksin läpi. Katsotaan mikä tilanne. Ei ole vielä toinen paikka. Siellä on! Kringo silti 1-2 johtoon ja tuuletukset ovat sen mukaiset. Se oli oikein tahtomaali. Siinä pelattiin Kringon hyökkäjän läpi. Rauhoisessa yrittää, sijoitti oikeaan kulmaan, mutta maalivahti aavisti. Ja takaa tullut toinen hyökkäjä, jos näin voi sanoa, iskee pallon vastustamattomasti oikeaan alakulmaan ja Kringo siirtyi 1-2 johtoon ja aivan ansaitusti. Jos 1-3 Kringo iskee, niin voi jo sanoa, että peli on sitten ohi. Nyt on keskiviivalta vapapotku Hövelillä, pallo ilmassa. Ja hyvä pusku tulee sieltä vasemmalta, mutta Makke ottaa kiinni. Makke on itse asiassa tällä hetkellä maalissa. Ja nyt ei. Meinasi tulla Kringolle, mutta tilanne on ja nyt tulee iso rike siellä. Ja ensimmäinen kortti tulee tällä hetkellä Hövelille keskialueesta, josta rikottiin Markus Kulmala, ajettiin selkänumerolla 23. Pallo alhaalla, sieltä lähtee boksiin, mutta nyt se menee aivan liian pitkäksi. Ja Makke hakee pallon ties monen kertaa puskasta. Olisihan se joskus kiva, jos puskasta joku sen heittäisi takaisinkin, ettei aina tarvitse hakea sieltä, mutta ehkä vielä jonain päivänä. Edetään ottelun kannalta erittäin tärkeitä hetkiä tällä hetkellä ja mielenkiintoisia. Kringon kulmapotku, pallo tulee, maalivahti nyrkkeilee ja nyt on maalivahti, mitä tekee? Ai. Nyt on kyllä kortti tultava, ei tule korttia. Siinä Hövelin maalivahti lähtee kyllä erittäin. Kringo pelata kyllä todella pitkää kulmapotkutilannetta, mutta toivottavasti siellä sitten tulee myös lisää aikaa. Katsotaan nyt, kohta lähtee pallo, jos sit lähtee. Nyt on pallo ilmassa, se tippuu jälleen kerran. Kyllä on jokainen Kringon... Ja ottelu päättyy! Näin ottelu päättyy. Kringo voittaa ottelun 1-2. Vaiheiden jälkeen näin pelaajat ilmeisesti menevät paitojen vaihtoon. Tai sitten haluavat vain näyttää lihaksia, en tiedä, mutta
Kringo sai jokaisen kulmapotkunsa laitettua upeasti keskelle, mutta vastustajan maalivahti oli mies paikalla. Ehdottomasti otamme tähän vielä Markus Kulmala haastattelu sitten, joka on ehdottomasti man of the match voittajajoukkueesta, mutta täytyy myös tunnustusta antaa Hövelin maalivahdille sekä numerolla 96, joka keskuspuolustuksessa oli, jollei nyt Espinveroinen, niin melkein Espinveroinen. Josta pääsenkin siihen, että myös yhtä hyvin kuin lopussa vähän näkymättömämmäksi jäänyt Kulmala, niin myös joukkueen toppari Espe olisi voinut olla paras pelaaja. Myös maalivahti Makkelle täytyy antaa maininta tästä pallojen tonkimisesta luonnon oikukkaista maastosta, mikä toimi hyvin. Ja näin meillä ottelun jälkeisessä haastattelussa on FC Krion keskialueen maestro Markus Kulmala. Ne Markus, aika hyvin sä vedit vai mitä? No en tiedä, ettei itselle mikä hyvä. Selvä. Muutama maali olisi voinut paukuttaa lisää. No sulla oli siinä muutama paikka tosiaan, mutta kyllähän sä olisit hyvin Patti Alava monta kertaa. Teillä on tää entinen historiakin, niin sä tykkäät ilmeisesti pelaa Tomin kanssa. Joo, me ollaan pelattu Tomin kanssa vuosia tuolla aladivareissa ja siitä on tullut semmoinen tutkapari, että aina tietää mihin toinen liikkuu, niin siinä on helppo laittaa, kun Tomi on nopea juoksija. Kyllä, siltä se näyttikin. No 1-2 voitto tuli varmaan tarpeeseen. Ilmeisesti kuinka mones voitto tämä oli teille tällä kaudella? En mä tiedä, ehkä 3. No niin, se on aika hyvin jo. Ja mitä vastustajasta? Aikamoista pitkän pallon pelaamista. Joo, ja pelasi yllättävän kovaa, että siinä sai aika paljon osumia, että vähän tuli mustelmaa tonne noin joka puolella ja ajettiin selkään, mutta kyllä Sikko topparina se Espen, se vaalea jätkä siellä, se hoiti ne kaikki hyvin, niin ei siinä ollut mitään ongelmia mun mielestä. No niin, ja tästä jatketaan, koska seuraava peli ja mitä tänä iltana? Odotan nyt tätä mikrofonia ensin. Joo, seuraava peli on varmaan ensi tiistai tai torstai ja tästä mä lähden ton meidän Jalavan Pati saunaan ja sen äitin lihapotoja ääreen. Selvä, kiitos Markus ja pelasit hyvin ja nähdään taas. Joo. Ja kiitos teille. Ja näin vastapuolelta FC Hövelistä meillä haastattelussa Matti. 1-2 tappio tuli, mutta tasainen pelihän se oli. Joo, suhteellisen tasainen oli. Ei niin. En mä tiedä, mun mielestä meni ihan hyvin. Loppu meni kyllä vähän sählää, mutta yleisesti ottaen peli meni ihan hyvin. Ja katsomon ja selostuskoppiin ainakin näytti, että teillä oli alusta asti taktikkana vetää pitkää palloa Kringon puolustukseen tilanteesta kuin tilanteesta. Oliko tämä suunniteltu vai näyttikö se vaan siltä? Se näytti vaan siltä, ei se ollut suunniteltu. Eli sehän on aina hyvä. Kiitoksia Matti ja tsemppiä loppukauteen. Kiitos. Matti on kovis. Jes Risto, ostetaan Urho TV, tehdään tätä aina, mennään tonne, mä voisin se ottaa. Ja Mikko Hyyrynen, olitte tänään todella paska, mutta voinko teitä lyödä? Kyllä! Todellakin ottelu päättyy Kringon 1-2 voittoon. Sarjatilanteen ollessa todella tiukka, Kringo sai ilmeisesti 3 pistettä ja FC Höveli sai 0. Joukkueen kapteeni Markus Kulmala sanoi, että ehkä tämä oli Kringon 3. voitto, joka todennäköisesti pitää Kringon aika hyvin putoamisivan yläpuolella. Seuraava ottelu on ilmeisesti noin viikon kuluttua. Tosin näistä Suomen oloista ei aina tiedä. Voi olla, että pelataan joka toinen päivä, voi olla, että kerran 2 viikossa, mutta luulisin, että viikon päästä pelataan jälleen. Eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin.